Ukraina yrittää houkutella ihmisiä pestautumaan armeijaan ja siksi se tarjoaa ilmaisia puolustuskursseja halukkaille. Maassa tuli viikonloppuna voimaan myös uusi liikekannallepanolaki. Toimittajamme tutustui tällaiseen puolustuskurssiin. Hylätyssä pioneerikeskuksessa Kiovan lähellä kuuluu sodan ääniä. Kyseessä on siviileille suunnattu alkeistason puolustuskurssi. Kiovalainen Roman otti 5-päiväistä kurssia varten lomatöistä. Просто я хотів відпустку провести якось активніше, зараз за кордон нікуди не випускають, то я думав, щоб щось було корисно. Хотів би щось відпрацювати ще praktично теж. Roman ei ole vielä saanut kutsuntakirjettä, mutta hän arvelee, että lähtö armeijaan voi koittaa lähiaikoina. Liikekannallepano on Ukrainassa arkaluontoinen aihe ja tämän takia mies esiintyy pelkällä etunimellään. Roman on aiemmin käynyt muutaman puolustusverkkokurssin, mutta hän kaipasi harjoittelua tosielämässä, lähitaistelua, lääkintätaitoja ja lennokkien lennättämistä. Я думав, що на наступний день, на другий, половина не прийде. Я дивлюсь, всі прийшли. Тобто не було нікого, хто слився. Тобто всі реально від першого до останнього дня всі зацікавлені. Kursseja ei ole varsinaisesti tarkoitettu tuleville sotilaille. Monelle armeijan hakeutuvalle niistä tulee kuitenkin ensimmäinen kosketus sotilasoloihin. Із тих, хто пройшли вже у нас навчання, є такі, які самі прийняли свідоме рішення і йти до війська. Тобто вони пройшли там курс підготовки, потім прийняли для себе рішення, що вони вже готові і пішли у військо. Ukraina yrittää värvätä satoja tuhansia sotilaita. Jo ennen uuden värväyslain voimaantuloa Ukrainassa alkoi näyttävä ulkomaiноskampanja, jossa ihmisiä kehotetaan pestautumaan armeijaan. Lobbyks rekrytointisivuston perustajan Vladislav Hrezevin mielestä ihmiset haluavat olla omatoimisia ja sillä tavoin päästä armeijassa tehtäviin, joissa voi välttää joutumista rintamalle. На першому місці по відгуку від добровольців штабні посади, програмування на другому, потім оператори безпілотники, прес-служба. Kiovalainen Roman ei vielä tiedä, mihin osastoon voisi sijoittua, jos kutsu armeijan tulee, mutta sanoo, että pitää olla valmis kaikkeen. Кожен свідомий громадянин, розуміючи ситуацію загально, що сам розуміє, не чекає, поки його там заламають і ТЦКшні кудись приведуть, а сам щось робить, якось готується, бо ми відповідальні за цю країну.